No noin. Vielä. Hyvä Ulla. Vielä. Tästä se tänään lähtee. Hyvä. Vielä. Ja vielä kerran pojat. Noin. Ei nyt kato himaan tähän tuli. Ulla 62, hei Ulla. No. Nyt mä vasta muistin, vaikka mä ajattelin, että pitää muistaa onnitella heti näistä, mutta nyt. Tämä on niin. Se oli hyvin parempi myöhään kuin silloinkaan. Kiitos, sitten juodaan kahvia. Ja älkääkö nyt sitten viipykö liian pitkään. Kello on nyt paljon. Paula, sinusta ei ole kuvaa. 10:07. Eikä. Kyllä. Minä viettän tuonne. Missä se seuraava? Seuraavaa. Ich am Hetz. Hadi. Kaukana. Kiitos. No niin. Hei. Jatketaan sitten myöten mölkky. Joo. Tässä on nyt tosiaan se, että noitahan pitäisi olla, kun kerran nuo kiekot on erilaisia, niin pitäisi olla jokaisella oma. Niin, sari. Kyllä. Mutta ei mitään. Jatketaanko tästä tuonne vai mitä tehdään? Joo, missä se on? Nyt me tehdään silleen nyt, että tämän väylän heitä vaikka Adi koko väylän. Ran heittää seuraavan väylän ja minä sitten. Joo. Niin tota. Tämän, joo. Niin. Minä lähden tän